Muistelen, että en ole koskaan maistanut tuota kasvisgrillimakkaraa. Olikohan Ilta-Suomessa kasvisgrillimakkaroiden testi ja tämä muu grillimakkara sai siinä todella hyvät arvosanat, niin nyt on pakko testata sitten. Ennen on vierastanut näitä kasvisgrillimakkaroita, koska ne tulee kyllä, niistä tulee kyllä semmoinen mielikuva, että ennikö lihansa grillimakkaraa ystävälle niistä ei ole kyllä syötäväksi. Muu tekee lihattomasta lihaisaa herkkua ja sitähän pitää nyt testata. Mitä tämä sitten oikeastaan sisältää? Vesi, rypsi, öljy, herne 10%, perunatärkkelys, herneproteiini, tapilointiaineet, suola, kookosrasva, maissitärkkelys, sakeuttamisaine, hiiva, uute, punajuurijauhe, kuivattu, sipuli, psyllium, deskotroos, valkoviinietik, maissimalto, dextriini, happamuuden säätöaine, aromit ja uutteet, muun muassa paprika, korianteli, mikä erkokautta veetty on niin vaikea nimi, ettei vittisi yrittää lausua. Savuaromi, sokeri, kulööri, säilöntäaine, mausteet, valkosipuli, voimakas suola, niin paljon tässä on suolaa. Suola on 1,5%, no joo, ehkä se suolakin antaa siihen sitten makua. Nyt tämä testataan, alkaakin olla hiilos sopiva tuossa grillissä. Niin. Ja aha, mitenkäs tämä kestää tämän grillitikun nokas. Oho, olipas se kuuma. Ottaa minkälaista väriä tähän kasvisgrillimakkaraan tulee tässä grillin päällä. Lähdetään tulee ihan tuommoista samanlaista väriä kuin tavan grillimakkaraan. Saa nähdä nyt sitten minkä makuinen tämä sitten on. Tirisee jo siihen malliin, että nyt kohta on testaamisen aika, eli ihan näillä hetkillä. Joo. Siinäpä se nyt sitten on. Kylkiäisenä ei ole nyt muuta kuin tomaattia, kurkkua ja paprikaa. Ja kokeillaan mitenkin kasvisgrillimakkaraan käyttämään sinappi, koska sinappihan kuuluu grillimakkaraan, ainakin perinteiseen grillimakkaraan. Juomana ei ole nyt muuta kuin vettä. Raikasta ja ravitsevaa. Jaaha, se ensituntuma. Ensituntuma, mikä se on. Täytyy sanoa, että jos ei etukäteen tietäisi, niin että on kasvisgrillimakkara, niin aika pitkälle on päästy lihanmaun tavoittelussa. Ehkä tästä niin kuin puuttuu se lihaisen makkaran kiinteys, mutta osaltaan sen tekee tuo kuorettomuus. Laitetaan vielä toinen makkara tuohon grillimakkaraan. Se mielikuva, mikä minulla on kasvisgrillimakkaroista, niin tämä on ihan positiivinen yllätys. Kyllä, kasvisgrillimakkaroiden kategoriassa niin arvosana 4/5, vaikka en ole kyllä muita kasvismakkaroita koskaan maistanutkaan, mutta veikkaanpa, että tämä on mauttaa varmaan parhaasta päästä, jos tässä on tavoiteltu lihan makua. Ja jälkiruokana meillä on kahvia ja mustikkakukkia. Ja niin kuin nimikin sanoo, niin täällä on mustikkaa sisällä. Tämä on ihan hyvä.
näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.